No se on Savon myrskylyhtykerrosta Tomi tuossa hyveen iltaan. Suottiin Savon muualle tuossa pienet pakkaset, niin ilma selkeytyi, niin passas lähteä kuvaamaan taas uusia valoja. Ja tässäpä olisi teille esittelyssä V-Lightilta 180 wattinen Snowtormi. Snowtormiahan on kahdenlaista. On sitä pienempää 140 wattista ja tämä isompi nyt mikä tuli vasta ikkeä tuossa markkinoille, niin 180 wattinen versio. 180 wattinen versio on 80 senttiä leveä. Ja päällisin puolin mihin itellä ekana kiinnitty huomioon, niin reunimmaisissa heijastimissa noin 5 sentin matkalta on voimakkaat riihilaukset, minkä myötä on saatu tuohon lähipenkoille niin hajavalloa. Ei oo sitä ongelmaa, että keillä auki jäisi kauhean kaukana, että jääpi tavallaan toi lähisivualueet valaisematta. Tämä kyllä avautuu niinku välittömästi tuosta keula eestä, missä valo on asennettu, niin siitä ettei sivuille joka suuntaan, mutta se mikä on pistänyt merkille kanssa, niin tämä ei tiehen kirkasta kaistaletta tuohon heti valo eteen, mikä monessa muussa valossa on ollut iso ongelma jo monien kohdalla. Ja 180 wattia kun on tehoa, niin tähän on saatu sitten keillankin pikkasen rykyä lisää. Kantama kasvanut 140 wattiseen verrattuna tuommoisen 150-200 metriä. Et kokonaiskantama suurin piirtein tulee jossain puolen kilometrin tuntumassa. Aina tuossa mitä tutulla tiepätkellä kaheiluna tätä valloa nyt, niin aika hyvin se on pelannut ja valassut mitä on ihmetellyt ja hyvin on pysynyt sulanakin. Ja niin kuin tuossa 140 wattisesta versiosta niin aiempia videoita onkin, missä alijähtynyt vesi pysyy hyvin poikessa ja sitten semmonen märkä lumikin, kun riittävän pitkään sopi yhtä jaksossa sitten pitkiä piellä, niin jaksaa pitää senkin puhtaana. 300 euron valona. Valokuvio on leveä, kantaa semmosen puolisen kilometriä, hajavalloa pehmeästi joka suuntaan. Keila silmäystävällinen, ei tee kirkasta aluetta tiehe. Suosittelen. V-Lightin Snowtormi 180 wattinen. Pistäkäähän valo mieleen. Nyt ei valot jäävy, mutta suottaa ensi viikolla olla taas semmonen keli, että tuossa on valot kaiken maailman kuuressa ja rännässä ja tuossa tarvitaan lämmitysvastusta. Mut minä jatkan pimmevästä nauttimista. Tai eihän valojen kanssa ikinä tarvii pimmevästä nauttia. Ruppeen nauttimaan valoista. Palataanhan tuossa. Morjens!